No, me päästiin tänne nyt itse asiassa pitää vaan palaveria. Tässä kun me ollaan näitä palavereita pidetty monta, ihan näistä käytännön asioista ja mitä valitaan ja mitä mieltä me ollaan ja mitä me halutaan. Ja tää oli vaan hyvä paikka nyt tulla tänne, kun täällä on vielä esillä kaikkea matskua. Että pääsee vähän hypisteleekin näitä ja näkee niin kuin ehkä jotain semmoista, mitä ei ole nähnytkään. No, nämä tapaamiset on auttaneet koko tämän projektin suunnittelussa, ihan oman ymmärryksen lisäämisessä siitä, että mitä me ollaan oikeastaan tekemässä, mikä tämän rakennuttajaryhmän rooli on sen kokonaisuuden tekemisessä. Tässä on nyt tässä porukassa siis niin kuin aina yhtä asuntotyyppiä kohden niin yksi ihminen tai yksi perhe niin kuin edustamassa sitä ja yritetään miettiä sille, että se olisi meille hyvä, mutta yritetään miettiä myös, että se sama asunto toimisi sitten muille niille, jotka sitten myöhemmin ostaa sieltä. Kivointa mun mielestä on niin kuin tämmöinen suunnitteluprojekti tässä näin, niin kuin, että tavallaan voi olla mukana talon valmistumisprojektissa ihan alusta lähtien, että ihan kaikissa materiaalivalinnoissa ja ihan kaikessa tietää ikään kuin mitä on hankkimassa, mihin on rahansa laittamassa. Mä pelkäsin ihan kuollakseni sitä, että jos kaikki on ihan eri mieltä, jokainen haluaa jotain, ne haluaa jotain semmoisia, mitä mä inhoon, mutta tää oli ihan uskomattoman jotenkin sellainen, äkkiä löytyi se, niin kuin tavallaan se taso, millä halutaan olla. Ja sitten aina yksi tietää yhtä ja toinen toista, niin sitten siellä on niin kuin tullut mun mielestä niin kuin todella hienosti se yhteisymmärrys. No hyvä, että Sira on aloittanut tällaisen, koska tää on tosi hauskaa. Ja sitten mulla on ainakin luottavainen mieli siinä mielessä, että niin kuin ne osaa sen hommansa. Ja tiedätkö, että ei meidän tarvitse niin kuin semmoisia miettiä, että miten se sitten niin kuin tehdään niin kuin konkreettisesti. Että siellä on apujoukkoja, niin kuin, että ei me niin kuin rakenneta sitä omiin pikkukätöisin, vaan niin kuin me vaan halutaan tietty taso ja sitten se tehdään. Mä luotan, että ne tekee sen.